Ai sä oot yksin elos. Voi vittu. Ihan vitu hieno toi jeepi. Ai ai ai. Miks se kaveri tappu? Oi! Se dokki. Siellä on kaks viimeistä. Oi nössöt. Molemmat tosiaan vittu. Mitä? Oh! Se ei mahu. Miten? Vittu legit. Legit business. Miten? Vitun legit business. Tästä tää menee talteen. Tää menee talteen. Oh my fucking god. Kill our guy.